rakas isämme Jeesuksen nimessä vielä hetken tämän kurssin viimeiselle tunnille, kun olemme tässä hiljentyneet, me pyydämme Herra armahda, niin Herra, että sinun nimesi tulee ylistetyksi, sinun vanhurskautesi ja pyhyys. Antakoon se oikein semmoista pyhää pelkoa kaikkien suurten asioiden edessä, johon olet meidät kutsunut. Siunaa tämä tilaisuus pyhässä hengessä. Aamen. Oli puhe, että tällä tunnilla muutamia ajatuksia sellaisesta aiheesta kuin vaarat menestyksen tiellä. Toisen korintolaiskirjeen 12. luku jakeesta 7 jakeeseen 9. Ja etten niin erinomaisten ilmestysten tähden ylpeilisi. On minulle annettu lihaani pistin, saatanan enkeli rusikoimaan minua, etten ylpeilisi. Tämän tähden olen kolmasti rukoillut Herraa, että se erkanisi minusta. Ja hän sanoi minulle, minun armossani on sinulle kyllin, sillä minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Sen tähden minä mieluimmin kerskaan heikkoudestani, että Kristuksen voima asettuisi minuun asumaan. Jumalan miehet ovat aina joutuneet käymään kovaa koulua. Ja nuori uskovainen, nuori evankelista, nuori saarnamies, niin sen sydämen toivo vilpittömästi on se, että kun rampoja hyppisi tuossa pystyyn meidän käsien alla ja vähän iskisi tulta taivaasta joskus alaspäin ja ne, jotka vastustas, niin ne kaatus kuin luokova vaan meidän edessä. Mutta sitten harvat ovat sellaisia, jotka olisivat mielistyneet tähän toiseen puoleen. Että kun yksi rampa nousee, niin sitten saadaan 40 paria raippoja ja kasvot pöhötyksissä, mustelmia ja ruhjoutumia ja kiviä on lennellyt mahdottomasti. Niin tähän puoleen ani harvat ovat noin niin kuin kiinnostuneita tästä puolesta. Mutta nämä voimateot tasapainotetaan, viedään balanssiin meidän elämässä tällä tavalla. Ja kun tässä on vähän vuosia tullut ja on elämää katsellut vähän enempi, niin tulee semmoinen arka mieli, ettei Jumala niin kovin paljon herättäisi kuolleita ja ei niin kovin monta rampaa nousisi. Että tuo liha on kuitenkin omalta puoleltaan heikko, vaikka henki on altis tälle asialle. Että jos Jumala ei katso minua sellaiseksi aseeksi, että minä kestän ramman ylösnousemista. Sillä se on varma niin, että se sitten koetellaan aina se siunaus ja ne Jumalan mukaan tulot näissä elämän eri tilanteissa. Paavali puhuu tässä lukemassani Jumalan sanan kohdassa siitä, että hänenkin elämässään oli tuommoinen balansseeri asetettu. Hän käyttää nimeä pistin. Paavalin elämästä me voimme lukea monia sellaisia ylimaallisia tapahtumia, jotka sävyttivät evankelista, opettaja, profeetta, apostoli Paavalin elämää. Nyt joku ajattelee sillä tavalla, että Paavali oli semmoinen täydellinen Jumalan palvelija. Kyllä se on kaukana siitä. Me tiedämme sen, että Paavalillakin oli omat heikkoutensa. Ja Paavali ei omistanut kaikkia armolahjoja. Hän oli näissäkin vajavainen. Eikä meidän koskaan saa luoda sellaista kuvaa kenestäkään ihmisestä, että hän on täydellinen ja hän hallitsee kaikki alueet. On vain yksi astunut
tämän kirotun maan kamaraa, joka on täydellinen. Ja hänen nimensä on Jeesus Nasaretilainen. Hän oli täydellinen ja hänellä oli kaikki hallinnassaan. Jeesus hallitsi aina tilanteet. Mutta hänkin rukoili elämänsä huipentuman yhteydessä Getsemaanessa, ollessaan suuren ratkaisun edessä. Hän rukoili Jumalalta rukouksen, johon meidänkin on syytä hyvin voimakkaasti paneutua. Jos mahdollista, niin menköön tämä mallia, tämä kärsimysten mallia. Vaikka hän oli Jumalan poika, niin hän rukoili tätä isän edessä. Jos mahdollista, niin isä siirrä tämä mallia pois, ettei minun tarvitse sitä juoda. Mutta hän sitten liitti tähän rukoukseensa, ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä tahdot. Voi jospa me oppisimme tämän rukouksen. Voi jos minäkin oppisin aina rukoilemaan tästä näkökulmasta. Että minä sanoisin, Jumala, sinun tahtosi. Sillä Jumalan tahto on parhain tahto meidän elämässä. Sinä, joka kannat Jumalan valtakunnan työhön kutsua sisäisessä maailmassa, olet hiljalleen rukoillut, odottanut oven avautumista, Jumalan ilmestymistä. Muista rukouksesi liittää tämä mieleisten ja epämieleisten asioiden yhteyteen. Tapahtukoon sinun tahtosi. Sillä se on se, jossa tapahtuu Jumalan suunnitelma ja Jumalan siunaus. Paavali oli mies, jolle uskottiin tavattoman paljon, mutta joka myöskin elämässään sai kokea voimallisesti vastustusta eri elämän siunauksien jälkeen. Hän oli näkyjen ja ilmestysten mies. Tänä kuvaruudun aikana niin ovat monet mieltyneet katselemaan ruutuun. Mutta sieltä usein tulee hyvin sellaista kielteistä. Mutta kun me katselemme taivaallisia näkyjä, sieltä nämä näyt avautuu meidän eteen sellaiset, jotka koituvat Jumalan valtakunnan työlle ja meille, meidän parhaaksemme. Otetaan tämä tuttu paikka, Apostolien teot 16 ja 9, jossa kerrotaan Paavalin yönäystä. Ja Paavali näki yöllä näyn. Makedonialainen mies seisoi ja pyysi häntä sanoen, tule yli Makedoniaan, auta meitä. Yöllinen näky. Minä mainitsin tässä eräällä tunnilla viime viikolla siitä yöllisestä näystä, jonka Jumala avasi minun elämääni. Nyt on tätä näkyä alkanut toteutumaan. Ja se on siinä vaiheessa, että parhain siitä näystä on toteutumatta. Mutta aika se näyttää sitten tulevaisuudessa. Toinen asia, johonka haluan viitata Paavalin elämässä, on kirjoitettu toisen korintolaiskirjeen 12 ja 2. Paavali sanoo, tunne miehen, joka on Kristuksessa. Ajatelkaa, 14 vuoden päästä hän vielä sitten haltioituneena puhuu tästä tapahtumasta. 14 vuotta sitten hänet temmattiin kolmanteen taivaaseen. Oliko hän ruumiissaan, en tiedä, vai poissa ruumistaan. En tiedä. Jumala sen tietää. Ei sillä ole niin väliä, vaikka minä tiedän näistä asioista. Teologit tekee analyysiä, että missä hetkessä se värähti, että minä irtosin ja mitenkä se nyt sitten tärähti ja niin poispäin. Paavali syvästi oppineena, Jumalan koulussa kypsyneenä. Hän sanoo, ei ole minun asiani näitä asioita. Olinko ruumiissa vai eikö sen tietää yksin Herra? Mutta pääasia oli se, mitä minä näin. Minut temmattiin sellaisiin maailmoihin, että minä olin elämässäni huippunäköalapaikalla. Minä katselin asioita jopa niin laajasti ja niin erikoisesta näkökulmasta, että hän sanoo, kuulemaanikaan en saa puhua.
Jumalan palvelijan hengellisen elämän kenttään saattaa tulla asioita, jotka ovat niin pyhiä, että niistä on joskus vaikea puhua ja joskus ei voi puhua ollenkaan. Olimme Joensuussa saarnaajien ja työntekijöiden hiljentymispäivillä ja siellä oli tilanne sellainen, että minut eräässä keskustelussa eräs veli kysyi minulta, mikä on herätyksen avain? Minä sanoin noille veljille, että te koskettelette liian arkoja ja pyhiä alueita minun elämässäni. Ja minä vain vastasin siihen semmoisen ylimalkaisen, mutta samalla hyvin keskeisen asian. Se on tuska. Tuska. Se on herätyksen avain. Kun Jumala laskee sielujen hädän, se on tuska, jota ei voi sanoin kuvailla. Kun Jumala on armahtanut niin, että joissakin tilanteissa olen saanut olla mukana, jossa herätys on syntynyt, olen saanut ensin nähdä näyn tuosta tapahtumasta, sitten on viety tuskaan. Muistan esimerkiksi Porissa vuonna 1972, se koko vuosi oli tuskan täyteinen. Joskus toimistossa ollessani niin makasin toimiston lattialla ja kieriskelin. Kun en aina tiennyt, mitä pitää rukoilla. Tuska sieluista on kipua, se on synnytystuskaa. Ja semmoiset, jotka tätä kokee, ne vain ymmärtävät sitä. Se on merkillistä, että semmoiset, joilla ei tätä näkyvä ole, ja jotka eivät tunne herätyksen taisteluja ja tiedä niistä, niin eräskin saarnaaja sanoi kerran, että puhutaan sielujen tuskasta, tuskasieluista, sanoi, että eikö se ole jotakin hysteriaa. Kyllä vanha pentti meinaa leimahtaa silloin. Mutta eihän näiltä sovi, joilla ei näkyvä ole, niin eihän niiltä sovi vaatiakaan tällaista. Ei ne tiedä näistä asioista mitään. Mutta kun tuo tuska annetaan, niin se vie semmoiseen rukouksen helteeseen, henkivaltojen kamppailuun, että se vain tietää, että tämä taistelu käydään suuremmissa kuvioissa kuin jonkun rukoushuoneen alttarilla. Ja kun oikein ahtaalle joutui näissä tilanteissa, niin se näkyy sitten aina illan kokouksessa. Ja kun herätys tulee seurakuntaan, niin se on merkillinen. Niitä syntyy eri puolilla tilanteita, jossa Jumalan herättävä vaikutus on ihmisissä. Kun tulee kokoushuoneeseen, niin siinä huoneessa jo tulee ihminen syntiseksi, näiden uskovien keskellä. Muistan erään sunnuntai-illan kokouksen alun tuon Porin herätyksen aikana. Temppeli oli ääriä myöten täynnä ihmisiä ja meidän evankelista Kaija, silloin oli hänen nimensä Happonen, nythän se on Viitanen, niin hän oli alkamassa kokousta. Ja tuossa kokouksen alussa hän sanoi, että jos täällä on joku, joka tänä iltana haluaa elämänsä Jeesukselle jättää, pelastua, tulla uskoon, ei sinun tarvitse odottaa kokouksen loppuosaa. Sinä voit tässä alussa heti jättää elämäsi Herralle. Sieltä takapenkistä nousee nuori mies ja kysyy, nytkö heti? Kaija sanoi, että kyllä, nyt heti saat tulla. Hän tuli sitten sinne eteen ja kiersi sieltä puhujapulpetin takapuolelta ja kasvot yleisöön päin. Hän polvistui siihen alttarikaiteen viereen. Herätys on oikein tuollainen kyynärtuntuma joka paikassa. Tämä nuori mies oli teologian ylioppilas ja se vaikutti uskoontuloon niin paljon hänen elämässään, että papin ura päättyi siihen. Hänestä tuli uskonnon opettaja. Kun
Jumalan henki vaikuttaa ja tuo tällaisia ilmiöitä, niin sen huomaa vain niin, että Herra on laskenut paikkakunnalle etsikkoajan, herätyksen hengen ja tulen. Ja silloin sitten avautuu näitä erilaisia tilanteita, jossa Jumalan ihmeellisyys tulee näkyviin. Jumalan mahdollisuudet, ne ovat aina herätyksessä hyvin tunnusomaisia. Ja herätyksen välikappaleen ihmisen kohdalla. Ja nämä Jumalan miehet ja Jumalan palvelijattaret, ne saivat olla näyssä. Ne saivat olla ilmestyksissä. He saivat olla hengen valtaamia. Luemme esimerkiksi apostolien teot 22, jakeesta 17 ja 18. Kun olin palannut Jerusalemiin, tapahtui minun rukoillessani pyhäkössä, että minä jouduin hurmoksiin. Ja näin hänet, ja hän sanoi minulle, riennä ja lähde pois Jerusalemista, sillä he eivät ota vastaan sinun todistustasi minusta. Ehkä Paavalilla oli suunnitelma, että hänestä tulee Jerusalemin seurakunnan kirkkoherra. Ja hän vakaasti ajatteli näin, että kun hänellä on nyt tätä inhimillistäkin puolta elämässä, niin kyllä Jumala hyväksyy hänet tällaiseen tilanteeseen. Mutta kun hän siellä rukouksissa ollessaan joutui hengen valtaan. Katsokas, tässä sanottiin, että hän oli rukouksissa, rukoillessani pyhäkössä. Hän ei pyrkinyt hurmoksiin. Paalinpapit pyrki hurmoksiin, mutta hän joutui hurmoksiin. Näin hän kirjoitetaan, silloin kaksi eri asiaa. Ja nyt tuossa rukouksessa ollessaan, kun hän joutui hurmoksiin, hänet siirrettiin näkyjen maailmaan. Näin hänet, Jeesuksen Kristuksen. Ja hän antoi sitten Paavalille semmoisen melko tarkan ohjeen. Siitä tilanteesta, mihinkä Paavali oli aikonut, että se ei ole hänelle sovelias. Vaikka sinä olet korkeasti oppinut Paavali, sinut tunnetaan, tämä on sinun koulukaupunkisi, sinä olet ollut huomiota herättävä nuorukainen, opinnoissasi niin valtavasti edistynyt, sinut on täällä oikein uskonnollisissa piireissä erikoisesti hyväksytty nuorena edistyksen oikein ilmiömäisenä persoonana. Sinulla kuitenkaan ei ole mahdollisuutta tehdä tässä kaupungissa työtä. Herra sanoi, ne eivät ota vastaan sinun todistustasi. Näin tarkkaan Jumala tahtoo hallita meidän elämää. Vaikka me itse luulisimme, että me olemme tässä paikassa melko käyttökelpoisia, niin Jumalan näkökulmasta se saattaa olla aivan toinen. Herra tahtoo siirtää pois. Kun Paavali oli kokenut elämässään tällaisia hyvin konkreettisia ohjauksia Jumalan maailmasta, valtavia hengen kokemuksia, niin siinä on yksi sellainen alue, joka saattaa paisuttaa meitä sisäisesti. Ja se paisuminen, se tulee vääränä nöyryytenä. Eihän minä nyt mitään ole. Ja samaan aikaisesti odottaa, että kaverit vähän sanoisivat ja kutkustaisi, että sinä olet. Niin. Se väärä nöyryys on semmoista, se odottaa tunnustusta oman kielteisen asennoitumisensa ja sanontansa, joka on siis näennäistä näyttelemistä. Ja tämmöinen, tulkoonpa tämä ylpeys muodossa missä tahansa, se on sellainen tekijä, että se ei ole Jumalan tahdon mukainen. Raamattu sanoo näin, roomalaiskirje 11, jae 20. Älä ole ylpeä, vaan pelkää. Se on merkillinen määritelmä. Tämä pelko, mihinkä tässä tähdätään, ei se merkitse sitä sellaista paniikkia, johonka Jumala veisi. Vaan Luther vähässä katekismuksestaan sanoo melko sattuvasti. Hän sanoi, että meidän tulee peljätä ja rakastaa.
kaksi äärimmäisyyttä käsi kädessä. Pelko ja rakkaus. Millä tavalla tämä käytännössä sitten ilmenee? Minä puhun nyt oikeasta avioparista, jotka Jumalan johdatuksesta ovat toisensa rukouksin löytäneet, jotka haluavat sopusoinnussa käsi kädessä vaeltaa Herran tietä. Heidän elämässään personoituu tämä jumalallinen pyhä asetelma. Samanaikaisesti heidän elämänsä sävyttää voimallinen rakkaus, mutta toiselta puolen myöskin sellainen pyhä pelko, ettei vain loukkaisi tuota toista eikä olisi sille vastenmielinen. Että minä voisin olla tuolle puolisolleni tueksi, rohkaisuksi ja oikeaan ojentamiseksi. Ja toiselta puolen on taas syväkin rakkaus ja palavuus. Tämä pelko ja rakkaus, ne ovat käsi kädessä. Ja nyt Raamatun kohta sanoo, älä ole ylpeä, vaan pelkää. Pietarin elämässä siunaus vei hänet semmoiseen olotilaan, että hän joutui eräänä päivänä paisuneena syrjään opetulasten joukosta. Luemme Matteus 26, jae 33. Niin Pietari vastasi ja sanoi hänelle, vaikka kaikki loukkaantuisivat sinuun, niin minä en koskaan loukkaannu. Se oli Pietari oma toteamus. Ja niinhän sitä tuntuu joskus, että kun olisi maassa krivat ja saisi vähän nyhjästä. Voiman tunto on niin valtava. Ja kun Pietari ajatteli, että hän on saanut kokea Jumalalta niin paljon, että se on mahdottomuus minun olla sellainen, joka voisi loukkaantua rakkaaseen vapahtajaani. Hän ajatteli sinne taaksepäin, jaaha, Jeesushan valitsi minutkin. Mä kuulun siihen valjoporukkaan, Johannes, Jaakob ja Pietari. Tää kolmikko, se on niin vahva ja voimallinen. Oltiin siellä kirkastusvuorella ja siellä Pietari kokemuksensa perusteella, kun hän näki tuo valkean pilven ja Jeesuksen keskustelevan Mooseksen ja Elien kanssa, niin rupesi rinta paisumaan. Tässä on jo tullut tuota kokemustakin. Olen jonkun verran nähnyt näitä nuorisoherätyksiäkin tässä. Pietarin sisäinen elämä pöyhistyi. Tehän vielä muisti yhden asian, että hyvänen aika, minähän tässä on vielä kukkuloillakin. Vaikka Jaakob ja Johannes on ollut monissa paikoissa ja katseltu näitä asioita samoista näköalopaikoista, mulla on vielä yksi, jossa ei ole Johannes ollut mukana, eikä ollut Jaakoppikaan. Se on, minä astelin Genesaretin järven veden pintaa. Ja taas rajahti annos sisäiseen maailmaan. Hartiat nousi ja lihakset pullisti. Nyt on semmoisesta miehestä kysymys. Vaikka kaikki lakovaa, niin minä olen yksi semmoinen. Ei koskaan. Ei koskaan. Tämmöinen elämän olotila saattaa helposti syntyä. Että siunaukset, jotka on tarkoitettu meidän hengellisen elämän rakennukseksi, niin saattavatkin muodostua, jos me niihin väärällä tavalla asennoidumme, niin meidän pöhetykseksi. Kun pitäisi pyhittyä, niin tuleekin pöhetystauti. Ja se on erittäin tekee liikkeet hankalaksi. Kun eräs kuningas joutui tämmöisen pöhetystaudin valtaan, niin hänestä sanotaan, tehdään hänen sydämestään analyysi. Ja se on täällä Danielin kirjan 5. luvun 20. jae. Mutta kun hänen sydämensä paisui, siis laajentuma tuli, sydän laajentuma. Ja hänen henkensä kävi korskeaksi, rupesi siis ahdistamaan, vinkumaan henki. Ja hän tuli ylpeäksi. Syösti hänet valtaistuimeltansa. Seuraus oli se, ettei hän saanut elää hallita niitä paikkoja, missä hän oli. Kun tällainen sydänlaajentuma ja hengen ahdistus tulee tässä korskeudessa,
niin ei tämmöistä ihmistä kauan pidetä valtaistuimella hengen alueella. Pietari sanoo sitten jälkeenpäin, vuosia jälkeenpäin, kun hän kirjoittaa uskoville semmoisen lähetyskirjeen, niin hän sanoo tällä tavalla ensimmäisen Pietarin kirjeen 5. luku, jae 5. Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Ei nöyristelijöille, vaan nöyrille, jotka nöyrtyvät hänen väkevän kätensä alle. Kaikkia ylpeyttä vastaan on Jumala. Jumala on ylpeitä vastaan. Kun Paavali nuorta Timoteusta opettaa tältä alueelta, niin antaa hänelle semmoisia rouheita saarnaan. 1 Timoteus 6.17. Kehoita niitä, jotka nykyisessä maailmanajassa ovat rikkaita, etteivät ylpeilisi eivätkä panisi toivoansa epävarmaan rikkauteen, vaan Jumalaan, joka runsaasti antaa meille kaikkea nautittavaksemme. Ylpeys on vaara. Siihen oikein pitäisi tuohon vaaraan erikoisesti pyytää Jumalan armoa, ettei se vain missään muodossa voi pesiytyä meihin, sillä Jumala on heti meitä vastaan. Nyt kun Paavalin elämässä oli tällaisia voimallisia kohokohtia, joissa hän siunauksissa sai kokea näitä ylimaallisia tavattoman paljon, niin Paavali ymmärti, että hän tarvitsi tämmöisen balanssin elämäänsä, varaventtiinin, joka sitten tasapainotti hänen kokemaansa. Kun katselemme ihmisten elämää, niin Jumalan täytyy pistää aina jarruja, ettei pöyhkeilyn haltuun antautunut ihminen tuhoaisi itseään. Tässä me voimme katsella esimerkiksi uskovan kodin poikaa, jonka nimi on Manasse. Hän on kuningas Hiskian poika. Paljon hyvää nähnyt, kokenut Jumalan armoa, ja kodissa on hallinnut semmoinen oikeamielisyys ja Jumalan siunaus. Mutta tämä nuori kuningas, joka tuli kuninkaaksi tämän Hiskian kuoltua jälkeen, hän oli 12-vuotias. Hänen elämässään kuitenkin tuli aika, jolloin hän myöskin paisui. Ja se oli semmoinen tilanne, että häntä ei sitten voitu käyttää kuninkaan paikalla, vaan hänen elämässään tapahtui katastrofi. Ja tästä katastrofista kertoo toisen aikakirjan 33. luku ja 11. Niin Herra toi Assurin kuninkaan sotapäälliköt heidän kimppuunsa. He ottivat Manassen kiinni koukuilla, kytkivät hänet vaskikahleisiin ja veivät hänet Baabeliin. Hän ei saanutkaan enää olla hallitus kaupungissa, vaan hänet kytkettiin kahleisiin, hiljennettiin. Hän rakensi niitä epäjumalan alttareita, aserakarsikoita, jotka isä oli hävittänyt. Hän luuli olevansa kaiken hallitsija, mutta Jumala rakasti häntä ja otti hänet koukuilla kiinni. Joskus, kun me olemme oikeemmoisia villivarsan tyylisiä elämässämme, niin Jumalan koukkumiehet tulevat hyvin epämiellyttävässä muodossa elämään. Ja iskevät semmoisen koukun, että varmasti pysyy. Ja viestistä alussa mainitsin. Rampoja parani, kuolleita herätettiin. Monia muitakin näyttöjä tuli heidän toiminnassa tuloksena. Niin siinä oli aina oma seurauksensa. Luemme nyt apostolien teot 4:22-23. Sivu 40 oli jo vuosiltaan se mies, jossa tämä parantumisen ihme oli tapahtunut. Siis teot väkevästi puhuivat sen. Päästyään vapaaksi he menivät omiensa tyköön ja kertoivat, mitä ylipapit ja vanhimmat olivat heille sanoneet. Apostolien teot 5:40. Niin he noudattivat heidän neuvoja, ja he kutsuivat apostolit sisään ja pieksättivät heitä ja kielsivät heitä puhumasta Jeesuksen nimeen ja päästivät heidät menemään.
Siis tämä balanssi näytti hyvin voimakasta osaa tässä heidän toiminnassaan. He joutuivat kokemaan sen, että heitä sitten oli ihmeen jälkeen vastassa raivat, jotta ei liha pääse pöystymään. Ja se onkin tämä varaventtini sellainen, että sitä viedään meitä sellaisiin olosuhteisiin, että meistä pääsee se oma puhti pois. Ja Jumala saa meissä muotoa. Meidät tehdään heikoksi, että Herra pääsee paremmin meitä käyttämään. Opetuslasten mieli ei masennu tästä. Mutta jos lihanvallassa on, niin sitten alkaa masennuksen henki vaikuttaa. Opetuslapset näkivät tämän asian oikeasta näkökulmasta, kun tuli vastustuksia ja tuli köniin oikein voimakkaasti ja raippoja ja niin poispäin. Niin opetuslapset tiesivät sen, että jaha, tässä Herra vähän meitä tasapainottaa näissä jutuissa ja sanotaan näin. He iloitsivat siitä, että heidät oli katsottu arvolliseksi. Lusmut ei pääse tähän arvoluokkaan. Ne ovat aina ulkopuolella tämän arvoluokan. Mutta ne, jotka vaeltavat täynnä pyhää henkeä ja unohtavat itsensä Jumalan suurissa siunauksissa, ne saavat kokea, että heidät katsotaan arvolliseksi tällaiseen kärsimykseen. Usein tulee meidän aikanakin juttuja monenlaisia ja kerron tässä nyt yhden tapauksen. Meillä oli siellä Keski-Ruotsissa sellainen pieni herätys ja sielläkin saimme nähdä muutaman kymmenen ihmisen jättäytyneen. Ja sinne mukaan tuli sitten Borosista eräs veli, josta oli hyvin kauniit puheet. Kuinka hän on ollut vankilassa uskonsa tähden ja hän on semmoinen puoli marttyyri. No me, kun hän tuli tänne paikkakunnalle, niin mehän otimme hänet ilolla vastaan ja yritimme häntä kunnioittaa ja antaa hänelle se arvo, mikä Jumalan palvelijoille kuuluu. Minä sitten olin koti käymässä kesälomalla perheeni kanssa ja tulimme Tukholmasta laivalla sitten Turkuun. Ja siellä eräs veli tuli minun juttusilleni ja sanoi, että hän on Borosista. Ja hän on kuullut sinne hyviä uutisia, että Keski-Ruotsi siellä on tullut paljon uskoon ja niin poispäin. Sitten hän kysyi erään veljen nimeä ja sanoi, että onko tämä tunnettu teille, että asuuko hän siellä. Hän muutti täältä Borosista sinne Keski-Ruotsiin. Sanoin, että kyllä, hän on tunnettu ja on meidän seurakunnassa. Ja sitten keskustelimme siinä edelleen ja minä toin hänen näitä asioita esille ja sanoin, että eikös hän ole uskonsakin tähden hyvin voimakkaissa koettelemuksissa, vankilassa ja tällä tavalla. Kun minä tästä kerroin, niin tämä meni hyvin vaikean näköiseksi tämä veli, jolla minä tätä asiaa kerroin. Ja hän siinä huokaili vähän ja sitten hän sanoi, että no ei hän oikein tiedä, että ei se niin uskon takia se vankilareissu ollut. Hän varasti hevosen ja joutui sen takia vankilaan. Se on semmoinen asia, että jos me omien pahojen tekojemme tähden joudumme kärsimään, mitä kunniaa siinä on. Mutta jos joku syyttömästi oman tunnon tähden kärsii, se on Jumalan edessä kallis ja siunattu. Ja sen tähden, kun Jumala johdattelee meitä, niin me tiedämme, että Herra johdattaa asiat meidän parhaaksemme ja evankeliumin eteenpäin menemiseksi. Kun Paavali oli elämässään tällaisessa vaikeassa tilanteessa, jossa koeteltiin hänen kokemiaan siunauksia ja uskoa Herraa Jeesukseen, niin hän mainitsi tuossa lukemassamme paikassa näin, että hän kolmasti rukoili. Hän piti siis kirjaa. Onko meidän rukouselämä näin ohjattua? Vai onko se sitä tavanomaista? Minäkin rukoilin ainakin liki 30 vuotta sitä, että se tavanomaisen. Levolle laskelloja, niin armias lessuon ja sieltä noita, että amen.
Ja se oli sitä levolle laskemista aina. Aina laskettiin levolle vaan. Ei koskaan tehty mitään, mutta levolle laskettiin. Mutta Jumala vaikutti Paavalissa, että hän oli määrätietoinen rukoilija. Minä olen kolmasti rukoillut sen asian johdosta, mikä on ollut minulle hyvin hankala, kielteinen ilmiö. Se oli se pisti minun lihassani. Saatanan enkeli, sille annettiin valtuudet pistää minua. Me emme aina ymmärrä, ja kun on semmoisia yltiöpäitä, jotka puhuvat, että sairaus on pirusta, ja kaikki sairaana olevat joutuvat pirun haltuun epäuskossa tähden ja niin poispäin. Me emme tiedä, mikä oli tämä pistin Raamattu, ei siitä selkeästi puhu. Siitä on eri arveluita. Teologit tehneet omia päätelmiä, mikä sanoi, että Paavalilla oli heikko näkökyky, toiset sanoi, että hän oli muuten ruumiillisesti semmoinen vajaa ja monenlaisia juttuja tuli. Mutta me emme haluakaan siihen, että mikä se oli. Mutta meillä on tieto kumminkin siitä, koska Paavali tuo sen esille, että se oli kielteinen ilmiö hänen olemuksessaan, joka rasitti, teki vaikeaksi hänen elämänsä. Sen tähden, että tämä vaikeus poistuisi hänen olemuksestaan, hän 3 kertaa sitten rukoili. Ja sai myöskin rukousvastauksen. Ja hän lopetti sitten turhan rukouksen. Ei rukousmyllyä tarvinnut enää pyöriä, hän sai siihen vastauksen. Ei tämä pistin, ei sitä oteta pois sinusta. Vaikka se tekee sinun elämäsi ja kilvoituksesi hankalaksi, mutta se samalla on siunaus sinun elämäsi. Saatanan enkeli on pantu rusikoimaan, antamaan pistin sinun lihasi, että pääsee liika höyry pois. Se on joidenkin uskoelämä on niin kuin vanha veturi, joka onkin hyvin valjettanut, semmoista vanha-aikaisen höyryveturi. Siinä on mahdottomat äänet. Se suhisee ja pusselee tuolla tavalla. Mutta paapas sen pesään kuormaan, niin ei se saa mitään liikkeelle. Se vaan sihisee. Jumala tämän rusikoimisen kautta pani turhat sihinät pois Paavalin elämästä. Antoi sen aidon tulla sieltä esille. Opetuslapsilla on ollut perinteinen tapa nähdä asioita toisesta näkökulmasta kuin Jumala. Kun Jeesus sanoi, että menkäämme toiselle puolelle, meren, niin opetuslapset ei ottaneet sitä täydellistä, että se on totta. Ja kun he olivat matkalla, niin Raamattu kertoo, että siellä matkalla syntyi vaikeuksia. Tuli yllättäen semmoinen myrskytuuli. Ja siellä oli tuo venhe, jossa Jeesus oli mukana näiden opetuslasten kanssa. Sanotaan, että myrsky ahdisti sitä. Ja opetuslapset katsellessaan tätä myrskyä, niin voi hyvä näkö, ei tässä toista rantaa näe. Tämä on niin mahdotonta. Joku sitten sanoo Tuomas sieltä huuta, herättäkää Jeesus! Vaikka Jeesus oli sanonut, että me mennään sinne toiselle puolelle. Ja sen tähden sitten Raamattu kertoo, Matteus 8, jae 25-26. Niin he menivät ja herättivät hänet sanoen, Herra auta meitä, me hukumme. Nyt Jeesus antaa heille hyvin isällisen ojennuksen. Hän sanoi heille, te vähäuskoiset, miksi olette pelkureita? Enkö minä teille sanonut, että mennään sinne toiselle puolelle? Nyt kun pikkusen tässä rupeaa niin kuin vene keikkumaan, niin te heti ajattelee, että no hukkuhan tässä tulee ilman muuta. Pohjaa vaan niin kuin kivinuijat. Mitä Jeesus sanoo? Hän ei heitä huulta eikä laske leikkiä. Kun hän sanoo mennään toiselle puolelle, niin se myöskin merkitsee sitä. Ei hän tehnyt tilannekatsausta, että siellä saattaa olla merellä vähän merenkäyntiä ja siellä saattaa olla vastatuulta ja siellä saattaa tällaisia yllätyksiä. Hän vaan sanoo, me menemme toiselle puolelle.
Meidänkin Jumalan valtakunnan työntekijöiden kohdalla meille on tullut vain käsky. Menkäät ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luodulle. Eikä sanota, että vaikka vastuksia tulee, että vetäkää sitten taas takaisin, pyytäkää anteeksi. Niin kuin modernit saarnaajat sanoo, että jos mä oon teitä loukannut, niin antakaa anteeksi. Jumala tahtoo viedä meitä toiselle puolelle, johtaa meitä siihen päämäärään, minkä hän on edeltä valmistanut. Miksi olette perkuleita? Psalmin kirjoittaja sanoo hyvin sattuvasti psalmissa 42 ja 6. Miksi murehdit minun sieluni ja olet minussa niin levoton? Odota Jumalaa, sillä vielä minä saan kiittää häntä hänen kasvojensa edessä. Tämä on mietevirsi olosuhteissa, jotka olivat hyvin kielteiset sen ajan Israelille, maanpakolaisuudessa. Siellä tämmöisiä ajatuksia hiljentyneenä syntyy. Miksi murehdit? Tämä on syy- ja seurauksen laki. Jos sinä luotat Herraa, kyllä Herra vie asiansa päätökseen. Minun armossani on sinulla kylliksi. Ja sen tähden Herra tahtoo meitä oikein opettaa siihen, että me luotamme siihen sanaan, jonka Herra on meille antanut. Ja rakkaat kurssilaiset, tässä viimeisellä tunnilla minä sydämestäni toivon, että teistä tulee sellaisia yksilöitä seurakuntienne keskellä, jotka arvostatte sitä, mitä Herra sanoo. Vaikka se veisi myrskyin, koettelemuksiin, vaikeuksiin. Ja vaikka tuntuu siltä, että Jumala joskus antaa sellaisen pistimen, että se koskee meidän elämää. Kun te rukoilette ja saatte vastauksen, te tiedätte, että armossa on kyllin. Aamen. Kiitos Herra tästä kurssista. Kiitos näistä oppilaista. Kiitos Herra, että olet antanut tämän kurssin aikana erinomaisen hengen vallita keskellämme. Lähetä näistä kurssilaisista monet Jumalan valtakunnan työhön omalle paikalleen. Herra Jeesus, anna taivaallisia näkyjä. Herra, me pyydämme tässä kasvisi edessä ei niinkään helppoa tietä, vaan me pyydämme tässä kasvisi edessä sinun tahtosi toteutumista jokaisen kohdalla. Siunaa jokainen kurssilainen, täytä pyhällä hengellä ja tulella, anna taivaalliset näyt olla ilmiömäisiä heidän elämässään. Aamen.